Mä ajattelin, että mä sanon muutaman sanan tähän alkuun ja sitten päästään Tapio ääneen tapahtuman kulusta ja muusta, mutta ensinnäkin tervetuloa omasta puolestaan, niin Harri, te olette siis vihreiden kansanedustaja ja eduskunnan energiaremonttiryhmän puheenjohtaja. Se on tämmöinen epävirallinen yhteistyöverkosto, johon kuuluu aika paljon kansanedustajia eri puolueista, joka on tämän viime kauden alkupuolella saada alkunsa. Ja ajatuksena verkosto on järjestää erilaisia energiapolitiikkaan liittyviä keskustelutilaisuuksia, yleisötilaisuuksia, vierailu tämän tapaisia. Ja näitä nyt sitten on ja usein just tämmöisten erilaisten sidosryhmien kanssa järkätään. Ja tämä niistä mallina. Palauttanut tästä pienestä purkkavirittelystä tosiaan muutama kriittinen työntekijä, eli avustaja kipenä, niin tässä piti vähän viritellä, mutta toivottavasti saadaan setti kulkemaan. Ehkä semmoinen yleishuomio, mä oletan nyt, että sinänsä täällä ääni kuuluu hyvin, että me pärjätään ilman, että mitkä se kuuluu sen linjoille. Ja toivottavasti saadaan tänään hyvää keskustelua tärkeästä aiheesta ja kiva päästä itsekin grillin toiseen päähän kuin yleensä. Mutta Tapio haluaisi kertoa päivän kulusta. Jep. Tapio Tuomi, Lähienergialiiton toiminnanjohtaja ja tämän tilaisuuden niin kuin liikkeelle panija. Ja nyt tänään niin kuin keskustelun aiheena on se, että nyt tämä meidän käynnissä oleva energiamurroshan sai viime vuonna vauhtia siitä, kun energiahinnat lähti nousuun. Sen jälkeen havahduttiin siihen, että Venäjä raukkamaisesti hyökkäsi Ukrainaa, joka taas käynnisti meille sen pienen energiakriisin niin meillä ja Euroopassa ja muuallakin. Ja ne mitä sitten vastauksia tähän energiakriisiin ja oikeastaan sen vihreän siirtymään muutenkin kiihdyttämiseen on aika pitkälti yksinkertaista. Se on toisaalta meidän täytyy saada lisää puhdasta tuotantokapasiteettia ja toisaalta meidän pitää saada tähän kysyntään ja kulutukseen niin kuin älykkyyttä ja joustoa, että se pystyy niin kuin helpottamaan sitä tasapainoa. Ja siihen liittyen niin on pitkän aikaa ollut sellainen tilanne, että näitä energiainvestointeja, niin niitä on niin kuin tehty tähän uusiutuvan energian ja energiatehokkuuden parantamiseen ja tämän järjestelmän älykkyyteen, niin niitä on tehty vähän liian vähän. Ja nyt me pohditaan täällä sitä, että onko niin, että tämä energiamarkkina tai järjestelmä on niin kuin reagoinut tähän nopeasti tähän tilanteeseen, mutta tämä rahoitusmarkkina ei. Ja nyt täällä on sitten keskustelemassa tästä aiheesta, niin kuin katsotaan kahdesta eri näkökulmasta. Ensin me puhutaan siitä, että miten tähän energiatehokkuuteen tehtävät investoinnit, niin minkälaisia haasteita niillä on, sujuuko ne? Ja sitten seuraava paneelikeskustelu, joka sitten alkaa siinä kolme aikaa, niin siinä keskustellaan sitten taas siitä, että miten me saadaan sitä lisää sitä tuotantopäivän kapasiteettia. Ja nyt me aloitamme sen niin, että tämä Atte Harjanne aloittaa tämän ensimmäisen paneelin ja on hänen moderaattorina. Kyllä. Olet hyvä, Atte. Joo, kiitos Tapio. Kiitos. Mä ehkä jotenkin luontevammin tulla tänne ja sitten katsotaan, mikä on sinne. En tiedä, näinkö mä kääntää sitä settiä, mutta meillä on tosiaan aiheena mietiskellä sitä, että löytääkö rahaa oikeisiin paikkoihin ja parantamaan energiatehokkuutta. Ei varmaan tuon Tapion alun jälkeen on ilmeistä, että miksi nyt puhutaan aika paljon energiasta ja sen tuottamisesta niin, että se parantaa sekä turvallisuutta että ylipäänsä, että sitä energiaa on saatavilla ja energiatehokkuus on siinä myös tietysti aivan keskeisessä roolissa. Ehkä omasta positiosta vielä sen verran, että paitsi että olen siis tämän energiarempparyhmän vetäjä Heikki Vestman kokoomuksesta varapuheenjohtaja, niin istun siis myös talousvaliokunnassa, joka on tämä eduskunnan keskeinen nimenomaan energiapolitiikkaa käsittelevä valiokunta ja siellä on aika paljon puhuttu energiasta sielläkin viime aikoina. Mä muistan, kun mä olen itse tullut tekemään politiikkaa, niin on ollut kaksi ehkä suurinta intohimon aihetta on ilmasto- ja energiapolitiikka, ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Ja nykyään niistä on aika moni muukin kiinnostunut. Joskus vähän vähemmän, mutta ajat on kovat. Mutta mennään tähän paneeliin. Täällä on meillä Kristian, Junni, Tarja ja Veikka. Ja ajattelin, että ensin jos kerrotte, ketä olette ja miksi arvelitte istuvanne siinä tänään. Joo, eli Veikka Pirhanen on nimi ja tuun Siemens-yhtiöstä. Mä oon Siemensin tytäryhtiön Virtual Buildings Ecosystem, Vipeco Oyn toimitusjohtaja. Ja uskon, että on täällä siis monista syystä. Mennään nyt siihen kameraan ja sen asetteluihin. Mä oon tehnyt näitä
energia-alan töitä nyt semmoisen 10-12 vuotta juuri nimenomaan tämän joustavuuden mahdollistamisen, joustavuuden lisääminen verkkoon. Ja se on se, mitä yhtiö edustaa, niin kuin energiajoustavuuden hallintaratkaisuja ja teknologioita. Tuotetaan palveluita siihen, ja tämä on tosiaan, niin kuin sanoit, että nykypäivänä on vähän erilainen tilanne, että tämä aihettaisi nyt myydä. Että 10 vuotta sitten oli vähän eri asia alkaa selittää, että tarvitaan joustavuutta, että miksi. Nyt tänään se ei ole niin päin, vaan nyt pitää saada nopeasti niitä ratkaisuja implementoitua sinne. Ja mielellään ennen edes talvea, että se olisi niin se toive, mitä asiakkaat kuulee. Joo, Kristian Savela, ST1, lähienergiayksikkö, siellä operatiivinen johto. Olen nyt 8 vuotta ollut tässä kustannuspaikassa, ja tämän operatiivisen johtamisen lisäksi sitten on ollut projektipäällikkyyksiä kahdessa osa-alueessa, jossa jo toinen on ollut tämmöiset rahoitustyyppiset palvelut, elinkaaripalvelut meidän asiakkaille, ja toinen on ollut sitten tämä kysyntäjoustopalveluiden tuottaminen meidän asiakkaille, että miten saadaan sitten lämpöpumput tähän joustoon mukaan, että ehkäpä näistä sitten löytyy jotakin perustetta täällä istumisessa. Ja sitten Tarja. Joo, Tarja Teppo, Action Energy Finance. Ja vähän niin kuin tässä muutkin, niin täällä varmaan monestakin syystä. Itse olen tässä niin kuin energia uudet hajautetut ratkaisut kentässä ollut runsas 20 vuotta. Ja nimenomaan rahoitushattu päässä varsin syvällä aina aikaisemmin, niin enemmän tuolla niin venture-cap-puolella, eli tekemässä sijoituksia alkuvaiheen yhtiöihin tässä kentässä. Ja tässäkin huoneessa löytyy yhtiöitä, mihin tosi monta vuotta sitten ollaan tehty ensimmäiset sijoitukset. Mutta tässä niin kuin alkuvaiheen, voisiko sanoa niin kuin teknologian kehittämis siinä niin kuin sijoituskentässä, niin siinä oli varsin pitkään, semmoiset 15 vuotta, mutta sitten vähitellen alkoi tuntua ehkä siltä, että jos katsoo tätä Suomen kenttää, ehkä tässä on semmoisen aasinsillan siihen, mistä tänäänkin keskustellaan, että meillähän on niin kuin Suomessa, niin meillä on ollut hyvin niin kuin vahvasti fokus siinä, että panostetaan siihen niin kuin teknologian kehitykseen, innovaatioihin ja näin poispäin. Ja meillä on ehkä jäänyt vähän pienempään fokukseen se, että sitten kun nämä tulee markkinoille, niin mitä me voitaisiin siinä tehdä. Eli me nyt on niin kuin tämmöistä jotain demo- ja pilottirahoitusta, mutta tavallaan se, että väitän, että meillä puuttuu, että meillä on hyvin niin kuin harvat rivit siinä, että miten me saadaan kaikki tämä uusi asetti niin kuin rollattua tuonne kentälle käyttöön. Ja on kyse sitten taloyhtiöistä, on kyse PK-teollisuudesta, ja mä tiedän, että ST1 tehän olette tehnyt, tehän olette lähtenyt myöskin rahoittamaan niitä projekteja, mutta tämmöisiä toimijoita on tosi vähän. Eli mulla ehkä oma intressi on tuossa noin jo runsas 5 vuotta sitten lähtenyt siirtymään enemmän tuohon niin kuin asset-rahoituksen puolelle. Sitten kävin tuossa muutaman vuoden, mä olin Vattenfallilla tekemässä Saksassa noita yritysostoja ja nimenomaan hajautetun energiasektorin puolelle. Ja se oli kyllä erittäin silmät avaavaa ja erityisesti tämän nykyisenkin kriisin niin kuin näkökulmasta. Mutta että ehkä se yksi semmoinen takeaway siinä oli myöskin se, että näin, väittäisin, että nämä isommat energiayhtiöt ei tule olemaan niitä toimijoita monestakin syystä, mitkä sitten on ehkä suurimmassa roolissa ja on niin vikkelempiä viemään tätä eteenpäin. Ja mä itse näen, että on se sitten energiatehokkuus tai uusiutuvat, niin nimenomaan tämä asset finance, miten me saadaan nämä ratkaisut tuonne kentälle ja isosti skaalattua ja rahoitettua ja tuodaan siihen niin kuin erinäköisiä toimijoita, nimenomaan rahoitustoimijoita, niin siinä meillä on tosi paljon tehtävää. Kiitos. Sitten vielä Jon. Yes. Jonni Ahonen, Leastrain on toimitusjohtaja. Aloitetaan ensin lyhyesti firmasta. Leastrain on olemassa sitä varten, että meidän tehtävä on tunnistaa houkuttelevia energiainvestointipotentiaaleja olemassa olevassa kiinteistökannassa. Silloin kun me puhutaan isoista kiinteistöistä, niin toimitiloista, asunnoista, liikekiinteistöistä, vaikka teollisuudestakin. Ja sitten kun ne on tunnistettu, niin sen jälkeen sitten avaimet käteen mallilla toteuttaa nämä kyseiset investoinnit. Ehkä pohdinta siitä, että minkä takia mutta tänne kutsuttumaan toki väärä henkilö siihen vastaamaan. Ja voi myös olla, että se näkökulma, mitä mä täällä edustan, ei ole ollenkaan se, mitä Tapio Toimo, kun mun otti yhteyttä. Se näkökulma, mitä mä täällä edustan, niin kuin meidän ehkä suppeista näkökulmasta, niin on tällainen tietynlainen niin kuin vastavirta näkökulma, koska Leastrainilla on yrityshistoria,
sen kautta, että me ollaan tultu markkinaan sillä, että näiden energiainvestointien ohella on myös ollut rahoitusratkaisu, joka on niin sellainen, että mä pystyn mun 94-vuotiaille isoidellekin vielä niin kuin selittämään ymmärrettävästi, että me tehdään toimenpiteitä, joilla asiakas säästää 60 000 euroa vuodessa ja sitten se maksaa sille asiakkaalle 50 000 euroa vuodessa seuraavalla 8 vuotta. Ja tämä on niin kuin yksinkertaista. Ja nyt pitkälti oikeastaan niin kuin meidän asiakassegmenteissä kysyntä johtoisesti ja muutamasta niin kuin makrotaloustekijästä johtuen, niin käytännössä tällaisia ratkaisuja ei ole enää kysytty eikä niitä ole tarjottu, vaan käytännössä me pyritään tekemään ihan perinteisestä niin kuin standalone-investoinneista mahdollisimman houkuttelevia sellaisia, että niitä halutaan lähteä tekemään. Ja tiedostetaan, että tämä on vain niin kuin osa tätä kulmaa, mutta ei jätetä käyttämättä niin kuin herkullista vastakkainasettelua, joten mä yritän niin kuin ehkä tätä näkökulmaa tässä käydä läpi. Ja toki tämän niin kuin kontekstina on se, että meidän bisneksestä 2/3 tulee isoimmilta ammattimaisilta kiinteistösijoittajilta, 30 isoimmilta, jotka Suomessa toimii. Ja jos me mietitään niin kuin kiinteistösijoittamisen näkökulmaa ja energian kulutusta osana sitä niin kuin kiinteistön kulmassaan, niin siellähän kiinteistöt omistaa taho, jonka ydinosaamista on laittaa fyrkkaa kiinni johonkin, jolla on joku vuotuinen tuotto. Ja se ainoa ero tässä on se, että se tuotto ei tulekaan vuokralaisten vuokramaksun kautta, vaan se tuotto tulee sitä kautta, että menee vuodessa vähemmän rahaa energiaan. Ja jos ei nämä tahot osaa meidän kaltaisen PK-yrityksen niin kuin sparrausta ilman tehdä tällaista investointia ja rahoittaa sitä, niin sitten ei mikään taho. Mutta se on tietysti vain yksi osa markkinasta, vaikka toki energian käytön ja kiinteistömassan näkökulmasta yksi aika iso osa markkinaa. Joo, kiitos. Tuohonkin kiinnostava kulma voidaan pureutua siihen kohta vähän tarkemmin. Todettakoon tässä, että siis tätä Tapion kanssa kasaan laittaneena niin ihan hyvä käsitys oli, että miksi olette siinä vastauksen oli tätä niin lupaavia sen osalta, että olemme täällä niin yhteisymmärryksen suhteen. Mä ajattelin, että teillä on kaikilla niin kuin aika paljon vyön alla kokemusta tällä markkinan toimisesta, tiedätte tilanteen, mutta vähän sama homma kuin mitä tuossa itsekin sanoin, että energiapolitiikka, energiamarkkinat on ja koko toimiala on nyt ihan eri tavalla taas pinnalla, niin ehkä tämmöinen vähän lämmittelyhenkinen, että miltä teille näyttää se tällä hetkellä Suomessa käytävä keskustelu energiasta, onko siihen terveisiä huomioita, että missataanko jotain, korostuuko joku asia liikaa, kuka haluaa aloittaa? No mä voin aloittaa, kun mä olin viimeiseksi äänessä, voidaan mennä vaikka toiseen. No lyhyesti jos tuohon ottaa, niin kyllä niin kuin, varsinkin niin kuin alkuvaiheen keskustelussa, mitä käydään asiakkaiden kanssa, niin ylikorostuu sähkön hinnan rooli, ensi talven sähkön hinnan rooli investoinnissa, jonka aika ja ne on 20 vuotta. Ystäri. Ehkä tuohon se, että mikä ei oikeastaan ole pelkästään, mä niin jatkan vähän tästä, mikä ehkä pelkästään ole niin kuin Ukrainan kriisin ajama tilanne, vaan se, että silloin kun Suomessa keskustellaan energiasta, niin tosi usein puhutaan ainoastaan sähköstä ja sähkön hinnasta. Ja jos katsotaan sitä, että niin kuin primääri energian kulutuksesta, niin onko se nyt 21% vai 22% niin on sähkökulutus. Noin niin kuin raffisti, niin lämpö on puolet, ja siis lämmö- ja höyrytuotanto. Ja siitä puhutaan ihan tosi vähän, ja se on ihan äärimmäisen tärkeä asia, mutta et usein kun puhutaan, niin kun puhutaan uusiutuvasta energiasta, puhutaan tuulesta ja auringosta. Mutta oikeasti se on aika rajallinen osa tätä koko keskustelua. Esimerkiksi niin kun lämmitysratkaisut, ja se on ihan sama asia, se on niin kun Euroopankin mittakaavassa. Jossa se tietysti tämä haaste nyt tämän kriisin kautta on vielä suurempi, mutta että ratkaisut siihen, että kiinteistöjen lämmityksessä, on se sitten kotitalouksissa, toimistokiinteistössä tai sitten teollisuudessa, niin miksi olemme siinä tilanteessa, missä olemme, niin tavallaan siinä niin kuin sen ymmärtäminen, että minkälaisia ne nykyratkaisut on ja miten, mikä tavallaan se inertia siitä on irrota ja tehdä jotain muuta ja uutta. Ja siihen pitäisi, niin kuin, se on ehkä se mun two cents tähän hommaan, että nimenomaan että pitäisi niin kuin sen sijaan, että fokusoidaan siihen niin kuin sähköön, niin se on toki niin kuin tärkeää ja sähköistyminen on siis liikenteessä tai muuten on toki tärkeää. Mutta oikeasti meidän pitäisi keskittyä ihan äärimmäisen paljon siis niin kuin lämmön ja höyryn siis tuotantoon ja tavallaan mitä siellä pystytään tekemään ja mikä se todellinen tilanne siellä on, koska se on oikeasti aika haasteellista, että ei me moneen juttuun ei löydy edes ratkaisuja. Mutta siinä on ehkä se mun
lisäkulma tähän. Miltä kuulostaa, Kristian? Joo, kyllä ihan voin allekirjoittaa ja ehkä lisäyksenä tuosta, kun itsellä meillä on repertuaarissa nämä lämpöpumppuihin perustuvat laitokset, niin ja siinä tosiaan se jo pidemmän aikaa oltu mukana, niin tässä on ollut hieno huomata tämä meidän asiakkaiden keskustelu, mikä on muuttunut, että vielä muutama vuosi takaperin, niin asiakkaat puhuivat niin kuin ilmastonmuutoksen torjunnasta ja investoinnin tehokkuudesta ja näin poispäin, että olisiko tämä niin kuin järkevä ratkaisu ja miten tässä menee, hoidetaanko tässä nyt sitten niin kuin tämä hiilijalanjälki nyt sitten samalla, mutta nyt sitten tämä kriisin muodossa, niin tämä keskustelu on muuttunut ihan totaalisesti, että nyt puhutaan niin kuin energiaomavaraisuudesta ja energiakustannusten ennustettavuudesta ja halutaan niin kuin ihan eri kulmalla lähestyä sitä asiaa. Mutta sitten kyllä tämä, että onko tämä keskustelu ollut niin kuin hyvä vai huono, niin mielestäni kyllä niin kuin erinomaisen hyvä, että meillä on niin kuin toiminut nämä tiedotusvälineet ja paljon ollut niin kuin hyviä haastatteluja, hyviä podeja, mitkä sitten on ihmisille tuonut sitä omaan näkemykseen niin kuin vahvistusta ja tieto on ollut hyvin saatavilla, mutta energiaomavaraisuus näyttäisi olevan niin kuin tämän päivän sanoa. Pekka. Joo, hyvin puhut panelistit kuvasi juuri sitä yksilmäisyyttä ja vähän semmoista vähän liian nopeata ja tulkintaa ja nimenomaan siitä kapea katseisuutta, että se on vaikka on paljon hyvää, niin kuin sen sanoit, on tieto lisääntynyt ja ihmiset on valveutuneempia, ja jos voisi ajatella, että ihan yleinen keskustelu, mutta myös asiakkaissa ja muissa, niin se, että ollaan tultu aika kauaksi siitä, että sähkö tulee töpselistä ja sitten ymmärretään tosi paljon paremmin sitä monimuotoisuutta ja monimutkaisuutta ja sitten osataan ehkä siihen pyytää niitä ratkaisuja, mutta kyllä se edelleen on vaivaa tosi moni asia niissä keskusteluissa tai siinä, että yritetään, miten se sanoisi, niin kuin, että nähdään sinne pitkälle ja sitten nähdään, että siellä kaikki on hyvin. Et kyllähän meillä kaikki sähköstyy, kaikkella sähköllä. Mehän tehdään niin paljon vetyä, että sitä myydään jo Saksaankin ja meillä tulee liikaa. Ja tämän takia nyt ei voidaan sitten tehdä asioita, mutta se matka sinne on niin kuin hyvin epäselvä, että mitä juuri ensi vuonna voi tehdä, mitä voi tehdä sitten. Ja siinä se paradoksi niissä aikajänteissä. Että jos nyt halutaan alkaa ratkaisemaan jotain, jonkun teollisuussaitin jotain kokonaisvaltaista ja korvataan jotain, jollain, vaikka ammoniakkia tehdään vetypohjasta ja muuta, niin se on niin kuin 5-10 vuoden hanke, jos aletaan miettiä, että tehdään uutta tuulivoimaa ja ideat ja muuta. Mutta sitten pitäisi tehdä päätöksiä nyt niin kuin kuukausissa ja sitten hakea TEM-tukia ja EU-tukia, joissa sitten päätetään ja sitten luvien läpivieminen on jo liian pitkä aika, kun se TEM-raha jo happanee, että sitä on voinut käyttää. Ja sitten ei ole mitään hätää, koska sittenhän me tehdään se vetyputki Saksaan. Niin se, että missä todellisuuksissa monet ihmiset elää, niin on aina hirveän turhauttavaa välillä, että kun alkaa purkaa sitä osiin, että no mentäisiin nyt askel kerrallaan, mutta mikä askel kerrallaan, niin sanoit, että sitten kiinnitetään vaan siihen tammikuun sähköhintaan, sen mukaan käydään ne keskustelut tai päätökset, että välillä on hirveän turhauttavaa. Nyt Tarja haluaisi vielä tähän jatkaa. Niin, tässä mä itse asiassa tuohon kommentoinut, jos tämä sopii, että... Joo, ihan dynaamista keskustellaan. Itse asiassa olisin tuohon, mun mielestä toi on niin erittäin hyvä pointti, että niin jossain mielessä niin välillä tuntuu siitä, että se keskustelu, että meillä on vähän semmoinen keskustelu, että me puhutaan tilanteista, jossa me haluttaisiin olla, eikä siinä niin kuin realismissa, missä me oikeasti ollaan. Että no, Anttosen Mika sieltä ST1, mun mielestä sen oliko se nyt viime viikon Hesarissa, kun oli tämä niin kuin haastattelu, niin se oli niin kuin oikeasti niin kuin todellista asiaa ja se, että oikeastihan meidän pitäisi niin kuin sanoa, ottaa semmoinen hyvin kuin realisti käteen ja sanoa, että mikä se tilanne oikeasti tällä hetkellä on, että jos puhutaan vaikka, mä tuossa kun mä tulin toimistolta, mä kuuntelin tuossa, suositus semmoinen podcasti kuin Decouple, jos tykkää englanniksi kuunnella podcastia, suosittelen, siinä oli esimerkiksi justiin tämmöinen, mikä se viimeisen jakson nimi oli tuossa, tämä niin Storage Masterclass. Jos niin otettiin vaan, pistetään, niin kuin, mun mielestä se on vähän niin kuin mitä meidän pitäisi tehdä tässä niin kuin Suomenkin niin kuin mittakaavassa ja tilanteessa ja katsoa, että et kun antaa ihmisille semmoisen niin kuin mittakaavan siitä, että missä mennään ja näin poispäin, niin sitten nekin ymmärtää, että miten niin kuin jäätävä haaste meillä on tässä ja missä tilanteessa ollaan nyt. Et siinä mielessä otettiin tämä, että no katsotaan sitä, että et, siis tietysti kun tämä on pohjois-amerikkalainen podcasti, niin siinä oli otettu se, että mikä on energian varastointiratkaisujen, siis niin kuin nyt puhutaan niin kuin akkuratkaisuista, niin Pohjois-Amerikassa, mikä on oikeasti niin kuin johtava markkina sille. Että siellä on niin kuin
se nyt 20 vai 30 miljardia taalaa oli laitettu. Niin sitten otetaan se niin kuin akkuratkaisukin. Ja sitten kun verrataan sitä, että miten se niin kuin tässä kokonaisuudessa, jos otetaan, niin, mä en tiedä miksi sanoo suomeksi, mutta siis pump hydro ja otetaan, siinä on tietysti niin kuin, siis maailmassa olevat kaasuvarastot ja kaikki muut otettu mukaan, niin se on 0,02%. Niin se ollaan niin kuin, tavallaan, on 30 miljardia, on saatu 0,02% aikaa. Eli se pistää niin kuin silleen miettimään, että okei, että totta kai meidän täytyy niin kuin tätä tehdä. Ja niin kuin, tästä ei niin kuin päästä mihinkään, mutta tavallaan sen haasteen niin kuin, valtavuuden ymmärtäminen on, niin kuin, on tosi tärkeää. Se on ehkä se, minkä mä halusin tähän, niin kuin, että tavallaan että pystyisi tuomaan sellaisia mittakaavoja, että justiin tähän, että meillä on vähän se haavemaailma, että sanotaan, niin kuin nyt Venture Cap-maailmassa sanotaan aina sen by the dream, mutta että oikeasti, että me päästään niin kuin siihen unelmaan, niin tässä on niin kuin, se ei vaan niin kuin suoraan sanoen mene niin, että todetaan, että no ei meidän tarvitse, niin kuin, tiedäks, että tämä on nyt vaan, niin kuin, miksi meidän, mihin me nyt tätä maakaasua tarvitaan, kun totuus on se, että tästä ei niin kuin, todellakaan niin helposti pyristellä irti, että se on ihan niin, tosi hankalaa, eikä sitten pelkästään Suomessa ole muualla. Tämä oli ehkä se, mitä mä halusin toisin sanoa, että siitä pitäisi puhua enemmän. Hyvin pointteja täältä nostaa, että nimenomaan ehkä toi kokonaiskuva ja mittakaavan hahmottaminen ja erilaisten aikajänteiden. Meillä tietysti niin kuin on jälleen niin lyhyelläkin aikavälillä mun kokemuksen mukaan meillä on niin aivan akuutti keissi. Sitten on tavallaan se, niin kuin mikä on saavutettavissa sanotaan vuoden parin, että mitä se vaatii, minkälaisia investointeja. Ja sitten se niin kuin visio, jota pitäisi sitten samaan aikaan rakentaa. Ja tunnistan kyllä poliitikkoja, että nämä on niin kuin tosi turhauttavaa, niin kuin kun puhut yhdestä, niin vastaus voi tulla toiseen ja tämän tyyppistä. Ja tosi vaikea siirtyä politiikkaan tässä pitäisi tehdä. Ja sen takia on ihan että te olette täällä paikalla, koska sitten pitäisi niinku huolehtia, että poliittiset linjaukset me tehdään, ne tukee sitä siirtymää siellä isossa kuvassa, mutta toimii myös tässä hetkessä. Tästä ehkä tähän suoremmin tähän, niin joo, tämä sähkö ja lämpö vielä, tosi hyvä musta niinku suosikki ränttini itse usein tässä aiheessa just, että 90 tuntia taitaa olla siitä virkasta sähköä ja vajaa 400 asti kokonaan, niin itse asiassa kaasussakin, niin eihän Saksassa kaasu suuri osa niistä sähkön käytetään, mutta ne kyllä sotkee sitä sähkömarkkinaa aika tehokkaasti, että kaasu on niukasta. Mutta, eli haasteet on isoja kiistattomasti ja monella aikajänteellä. Mutta meillä on teemana tämä rahan ja sen käytön kohdentuminen, niin miten te koette nyt tällä hetkellä rahoitusmarkkinoiden toimivan, kun puhutaan investoinneista energiatehokkuuteen ja lähienergiaan? Sitten tuli, Tari vähän aloitti siinä alussa ja kyllähän Jonnilta tuli tämmöinen heitto siinä vähän haaste, että mä haluaisin teistä avata peliä. No mä voin jatkaa vähän ehkä sieltä omasta näkökulmasta, niiden meidän kiinteistösijoittajan asiakkaiden näkökulmasta, niin kyllähän niin finanssimarkkinassa on tosi toimivia mekanismeja jo tänä päivänä, jotka esimerkiksi näkyy pankkien asettamissa lainoitusehdoissa ja siitä on nyt jo jonkun aikaa, kun isot suomalaiset pankit on esimerkiksi sanonut, että kun he asettaa omat ESG-tavoitteensa vaikka vuoteen 2030 ja tyypillisesti yrityslaina tai vaikka kiinteistösijoitukseen annettava laina on niin kuin se pätkä on 5 vuotta, niin jo tänä vuonna, kun ne miettii, että minkä näköistä kiinteistöä ne lähtee lainottaa, niin ne miettii, että no 5 vuoden päästä se pitää uudelleen lainottaa se laina, jolloin ollaan jo samassa jaksossa, jolloin heidän omien ESG-tavoitteiden pitäisi täyttyä. No tästä tulee se mekanismi, että jos ne lähtee tänä päivänä lainoittamaan kiinteistöä, jolla ei ole minkäännäköisiä niin kuin ESG-tavoitteita eikä minkäännäköisiä energiakäytön vähentämisen tavoitteita, ja jos ei tee sille kiinteistölle mitään seuraavan 5 vuoden aikana, niin kun tulee se uudelleenrahoitusrundi, niin he ei voisi itse enää olla uudelleenrahoittamassa sitä samaa kiinteistöä, koska se kiinteistö ei enää täyttäisi heidän vuoden 2030 ESG-tavoitteita. Ja se näkyy sitten jo tänä päivänä kiinteistöjen niin likviditeetissä ja lainoitettavuudessa. Ja sitten täsmälleen sama puoli on siellä niin kuin sama ilmiö on siellä equity-puolella, että yhtä lailla sulla on sitten niinku kiinteistöön tulevia omistajia, joilla on omat ESG-tavoitteet. Ja jos sulla on kiinteistö, jota myydään 3 vuoden päästä, joka ei tehnyt mitään oman energiakäyttönsä suhteen, niin A, sille likviditeettiä, koska ei ole kiinnostuneet ostajia, ja toisaalta vaikka olisi kiinnostunut ostaja, niin se kiinnostunut ostaja ei saa lainaa sille, koska pankit ei ole kiinnostunut siitä. Että kyllä tuolta puolelta tuossa niinku ammattimaisessa sijoitusmarkkinassa on mun mielestä aika hyvin toimivia mekanismeja jo nyt. Tarja oli ensin, sitten otetaan vaikka. Joo, mä itse asiassa heittäisin tähän, siis tehän toimitte siellä niin kuin, tavallaan niin kuin, toimistokiinteistö, niin kuin vähän niin kuin istikkamarkkinoissa. Niin voi sanoa, että siellä ollaan niin kuin kilometri edellä, siis voisiko sanoa muuta markkinaa. Ja se, mitä me tehdään
meidän firmassa, niin me keskitytään vähän siihen, koska se on siihen altavastaajan markkinaan, eli siis pieniin projekteihin. Koska tämä on niinku sellainen, mikä on ehkä ollut sellainen oma intohimo pitkään, mutta se on myöskin tosi alipalveltu alue, mutta haasteellinen. Mutta jos katsotaan sitä, että niinku moni asia näyttää niin sanotusti paperilla hyvältä, että katsotaan sitä, että Instikka rahaa menee paljon niinku projektirahastoihin, ja Suomessakin nykyään löytyy muutama vuosi sitten, täällä ei ollut yhtään kappaletta, mutta nyt löytyy jo muutama. Mutta että jos sä pyörität projektirahastoa, niinku energiapuolen projektirahastoa, infrarahastoa, niin se dilemmahan, sen tavallaan, sulla on pieni tiimi, sulla on ehkä 3-4 ihmistä tiimistä, sä hallinnoit vaikka 200 miljoonaa. Tai sanotaan nyt vaikka joku Infranode Ruotsista, joka on aika tunnettu tässä kentällä, niillä on 1,2, viimeinen rahasto oli vissiin 2 miljardia. Myös Infranode ei pysty tekemään yhtä sijoitusta, joka on alle 50 miljoonaa euroa. Mm. Jos puhuu niin kuin Suomessa löytyy OP, löytyy Capman, löytyy Taaleri ja näin poispäin, tietenkään kaikki sijoitusfokus ei kohdistu Suomen markkinaan todellakaan, mutta siis on todella hankala pienellä tiimillä tehdä mitään sijoitusta, joka menisi niin kuin alle 5-10 miljoonaa euroa, koska se ei vaan kannata. Koska jos sulla on 200 miljoonaa rahasto, niin jos se management fee, jolla sä pyörität sitä hommaa, siis sun kannattaa vaan keskittyä tekemään vähintään 20, 30, 40 miljoonan euron sijoituksia. Mikä tekee sen, että jos sulla on hankkeessa suurin osa niistä hankkeista, mitä meidän pitäisi toteuttaa, on ne sitten maalämpöhankkeita, vaikka ne olisivat niin korttelilämpöhankkeita, niin päästään vain niin muutaman miljoonan euron kokoisiin sijoituksiin. Eli sitten sellaiset toimijat kuin ST1 tai Arben tai tämmöinen, niin ne voi marssia suoraan tuonne niin Ilmarisen tai Varman tiskille ja sanoa, että hei, meillä on tästä tätä pipelinea, laittakaa tähän 50 miltsiä niin tiskiin ja me ruvetaan palvelumallilla myymään. No, tätä kannattaa tehdä niissä hankkeissa, jotka on riittävän suuria, mutta sitten meillä on niin kuin hirveä määrä niin kuin hankekantaa. On ne sitten niin kuin taloyhtiöissä, on ne sitten PK-teollisuudessa, kaupallisissa toimijoissa, jotka on niin kuin osastoa muutama 100 000-3 miljoonaa. Näitä ei rahoita kukaan. Ja eikä se oikein niin kuin tällä hetkellä ole kenenkään intresseissä, vaikka ilmastorahaston kanssa käynyt keskustelua joskus tuossa aikaisemmin. Ja ne on silleen, että no eihän tämmöisen kannata tehdä, että näitähän niin kuin rahoittaa kukaan. Sitten mä sanoin, että ei näitä rahoita kukaan. Ei tähän niin kuin, jos katsoo, että meillä on vihreät lainat, no mutta jos sä menet pankista katsomaan, niin suurin osa vihreän lainakantaa on sitä, että pankit uudelleen rahoittaa olemassa olevaa lainakantaa. Jos sä menet sinne taloyhtiönä ja haluat vihreän lainarahoituksen siihen, eihän niitä ole tehty kuin ihan muutama, koska ei ole kannattanutkaan, koska se ihan jäätävä määrä työtä ja se korkoero on ollut näin pieni. Eli pointtina se, että markkina toimii ja rahaa on kyllä saatavilla, mutta isoihin hankkeisiin. Mutta sitten kun mennään siihen isoon kauraan, mitä meidän pitäisi toteuttaa niin kuin olemassa olevassa infossa, se on täysin alipalveltu markkina. Ja me itse niin kuin näen, että nimenomaan sitä pitäisi kehittää, jotta me saadaan, niin kuin, on se taloyhtiö, on se ostoskeskukset, niin kuin you name it, niin tavallaan niissä toteutettua. Mutta sellaiset niin kuin isokko toimijat, joilla niin kuin joko omat se kestää, tai et pystyy niin kuin ottaa instikasti niin kuin rahaa, tai sitten niin kuin, sulla on isoja hankkeita niin kuin ilmattarilla tai muuta, niin se toimii. Mutta sitten se kaikki niin kuin siitä alaspäin, se on ihan semmoinen niin kuin wild west, ja siinä ei ole ratkaisu. Olettaisiin siinä, no joo, on myös, tässä siellä on toimijoita, joilla on niin vähemmän tavallaan kaistaa, kun on pienet osat myös niin kuin olla. Tavallaan informaation puolelle, miettii myös sille tietoisia, mitä tarvii, onko siellä. No siis asiahan on niin kuin paljon niin kuin monimutkaisempi, siis niin kuin ostaminen on hankalaa. Siihen se ehkä tiivistyy, että eihän kyse, että tavallaan nyt me puhutaan täällä rahoituksesta, mutta jos toteutat niin kuin energiatehokkuusprojektia, niin rahoitus on siitä ehkä, en mä tiedä, siitä työmäärästä ehkä 20%, sitten on se kaikki muu. Niin kun sä hankit ne tarjoukset ja selvität sen toimittajan taustat ja sitten vielä ymmärrät sen, että onko nyt tämä, joka tuli tähän tuulikaappiin pitchaa tätä niinku niiden niinku ratkaisua, niin onko tämä nyt se, mitä meidän pitäisi tehdä ja miten mä saan tämän taloyhtiön ymmärtämään, mistä on kysymys. Siis se on niinku ihan jäätävän suuri se koko. Kyllä siinä niinku moni niin sanotusti uupuu elontielle, päästään siihen rahoitukseen asti. Eli ongelmahan on niinku isompi, mutta tämän ratkaisemiseen mun mielestä meidän pitäisi, niinku, siis näissä pienissä projekteissa on niinku paljon asioita, mitä pitäisi tehdä, mutta siinä on tosi moni asia, jos niinku sattuu niin sanotusti. Tässä on veikkaa. Hyvä, että ehdit ennen muuta. Tämä selvitti, että me ollaan omissa todellisuuksissa ja kuplissa, koska se mitä sä selitit, niin mä ajattelin, että ei tuollaista ongelmaa ole.
koska mä olen laitettu meidän Siemens Financial Services on rahoituslaitos, joka on tehnyt EIPin ja EFin kanssa juuri sopimukset ja muuta. Ja juuri tollaisia rahoitetaan projekteja, rahoitetaan muiden teknologioita, että on meidän juuri tuollaisia hankkeita, ja se on palveluna tai rahoituksena tai leasingina tai jonain muuna, ja niitä rullaa, ne menee eteenpäin, ja mulle toi kuulostaa ongelmalta. Kun kiinteistöissä, infrassa, missä tahansa tarvitsee, että mä luulen, että toi on ongelma, joka on jo ratkaistu ja toimii, mutta selvästi ei ole, mutta mä annan sulle yhden nimen, jolle voidaan palvella. Mutta se toinen ongelma, mikä sä sanoit äsken, joka ei ole ongelma, niin isommat, niin mun mielestä se on juuri hirveässä ongelmissa. Johtuen siitä, että nyt se sellainen rakenteellinen haaste ison pitkän aikavälin isoissa investoinneissa, niin on juuri se varmuus ja stabiliteetti. Ja nyt joku on helppo mennä huutelemaan ulkopuolelta, että joku uulla alkava yhtiö Saksassa niin haastaa Alankomaat oikeuteen siitä, että hiilivoimalla pitää sulkea ja hyvin paha yhtiö. Mutta kun heille on luvattu, että seuraavat 23 vuotta, 25 vuotta he saa niin kuin tehdä sitä, ja sitten se loppuu kuin seinään, niin takaisin suuttuu. Jos mä haluan ostaa kaasua tänä päivänä, niin mun pitää kuulemma 20 vuotta sitoutua ostamaan tietty määrä tietyllä hinnalla. Ja tämä on se rakenne. Niin nyt me yritetään samoille investoreille, pankeille ja muille rahoittajille ja eläkevakuutusyhtiöille sanoa, että tulkaa tekemään tämmöinen vihreän siirtymähanke, missä tehdään vähän infraa ja tehdään tästä palvelua. Ja sitten on kysynyt, että no mitä te takaatte nyt sitten, että mikä on spottivolatiliteetti ja paljonko se tulee olemaan ja takaatte 5 vuoden päähän. No sitten me ostetaan raportteja konsulteilta, että hei, mitä volatiliteetti menee. No ihan ristiriita. Sanotaan eri, kaikki sanoo, että volatiliteetti kuolee, kun sanoo, että volatiliteetti lisääntyy, ja nyt tänään on helppo, että se tänään on, mutta mitä se on 5 vuoden päästä. Tai että reservimarkkinat loppuu, tai että ne tuplaantuu, tai jotain, jolloin kukaan ei uskalla investoida siellä isossa kaupassa. Hauska, että sä kuulisit, että ei siellä ole ongelmaa, mun mielestä siellä ei mitään muuta olekaan puolella. Eli mitä useimmin tavata. Joo, kyllä. Joo, ja siis tuohon kompaan kyllä, että siis, et tosiaan kun olin tuossa muutaman vuoden Saksassa Vattenfallilla, niin tiedän kyllä, että siellä niin kuin isommassakin puolessa on sitä ongelmaa, mutta että ehkä siinä on se, että aika niin päällisen puoli, jos katsoo markkinaa, niin sehän näyttää, että täällähän on kaiken näköistä, mutta oikeasti eihän se kauhean helppoa ja hyvin toimi tällä hetkellä, että näin vaikka sanoa. Kristian oli kanssa käypäivystys. Joo, niin toista, että kyllä tämä varmaan nämä puheenvuorot pitää paikkaansa molemmista näkökulmista, että nyt kun me ollaan tämmöisessä niin kovasti erikoismarkkinassa, jota on niin merkittävästi subventoitu tietyillä tavoilla, ja, niin tämä riippuu vähän niistä asiakkaista, että mihin siiloon ne sattuu tipahtaa. Niin siltä se sitten niin kuin näyttää. Mm. Ja mekin olemme havainneet tämän, että meidän asiakkaat tippuu erilaisiin siiloihin, ja sitten me kerrotaan, että nyt te olette tämmöisessä siilossa. Ja teillä on tämän tyyppiset mahdollisuudet. Ja otetaan vaikka esimerkkinä, että mikä sitten taas vaikutti tähän näiden rahoituspalveluiden kysyntään, niin ARA-tuet, jotka myönnettiin tässä toisen vuonna lähti hyvin käyntiin ja asumistarkoituksessa oleviin kiinteistöihin, mutta ei kaupallisille omistajille. Teki sen, että tuonne perinteinen taloyhtiö hyvinkin kuuluu energiaremontissa ARA-tuen piiriin, mutta sen täytyy itse ostaa se niin kuin omaan taseeseen se laitos. Silloin siihen ei voi tulla sitä palveluntarjoajaa. Hän tipahti niin kuin sellaiseen siivoon ja se teki siihen sitten ne reunaehdot ja sen mukaan nyt markkina toimii, että kysyntä on niin kuin valtavaa ja totta kai ensimmäisenä se tarjontakin sitten kohdistuu tällaisiin asiakkaisiin, jotka saa vaikka puolet siitä hankkeesta tukena. Sitten kun tulee se toinen asiakas, että te olette nyt sellaisessa siilossa, että te ette saa mitään tukia, te varmaan tinkaatte, niin teidät laitetaan nyt sitten tuonne peräsiiloon meidänkin näkökulmasta. Ja etusiilo on sitten tämä, joka saa jo puolet tukea ja se varmaan menee aika nopeasti läpi, ja totta kai. Niin, mikä on oikeasti ihan järjetön tilanne. Ihan järjetön tilanne. Mutta sitten tähän niin kuin rahoituspuoleen, että no mitä sitten teki, kun nämä oli nämä toiset siilot, niin mitkä sitten näitä rahoituspalveluita sitten muuten tarvee? No nehän on tietysti nyt sitten jäävät jäljelle ne kaupalliset kiinteistöjenomistajat. No heillä on sitten tiettyjä pienehköjä tukimalleja, mutta sitten jotta se business voi niin kuin toimia, niin sitten tehdään vähän niin kuin mitä mekin teemme, että me keräämme niin kuin nippuun niitä pieniä laitoksia ja sitten myymme sen niin kuin fliittinä sille isolle toimijalle rahastolle, vaikka meidän kautta sen Capmanin kautta, mitä niin kuin meidän, että se edellyttää juuri tätä, että ketään ei voi niin kuin tuommoista rahaston näkökulmasta puhua niin kuin muuta kuin tosiaan useamman 10 miljoonan niin kuin fliitistä, jota sitten joku palveluntarjoaja hoitaa kokonaisuutena, ikään kuin se näkyy sille rahastolle niin kuin yhtenä fliittinä, niin sitten siinä on niin kuin jotain toivoa. Mutta siinä fliitissä sitten voi olla niin kuin pienehköjäkin hankkeita ihan 100 000 niin kuin eteenpäin. Kiinnostavaa. Vähän pitää korvat punaisena tämä kuulemma. Minusta, että olen paljon energiapolitiikasta puhunut teknologian neutraalisuustietoa tai bisnesmalli tai tämmöinen, niin on tietysti myös olla, että se voi tulla vähän jänniä ohjausvaikutuksia. Mutta kun tähän ARA-tukiin nyt päästiin, ehkä yleisempi kysymys, että miten niin kuin julkisen rahan käyttö
enemmän vähemmän ja mihin, niin tähän hyviä nostoja. Että tässä tuli jo vähän korjaussarjaa, mutta jatketaan aiheesta. Tarja haluaa. No mä olisin tähän kompannut, siis nimenomaan tähän niin kuin, siis tämä tilanne, että nyt niin kuin taloyhtiön maalannuhankkeessa, niin taloyhtiön täytyy olla niin kuin se omistava ja sen sijoituksen, niin kuin, tavallaan se rahoittaja siinä hankkeessa, mikä on oikeasti niin kuin, aika niin kuin, tekee tähän markkinaan niin kuin ylipäänsä aika jännän tilanteen, koska niin kuin, jos katsoo taloyhtiöitä, jotka vaikka nyt kun on kaukolämpössä, tällä hetkellä nehän ostaa palvelusopimuksen. Nythän me ollaan esimerkiksi tällä ARA-tuella tekemässä se, että vaan ja ainoastaan, jos sä itse teet sen ja se muuttaa kokonaan sen myöskin sen taloyhtiön tehtävä, se investointi, ne ottaa tavallaan riskin siitä ja niiden pitää huolehtia huoltosopimukset. Se ei ole välttämättä, mitä se taloyhtiö edes haluaa, mutta koska on ARA-tuki, joka maksaa about puolet siitä, niin se ajaa sen markkinan tällaiseksi. Ja se itse asiassa myöskin estää sen, että kaupallisia toimijoita ei synny, koska ei ne pysty mitenkään kilpailemaan sen kanssa, että hei, että no nyt me annetaan tästä niinku palvelumallilla, mutta me ei voida saada sitä samaa tukea kuin se taloyhtiö omistaa tai viitsi. Eli tämähän tekee semmoinen totaalisen markkinavääristymät. Että jos katsoo, sitten tuossa hakee jotain analogiaa maailmalta, niin esimerkiksi se, että mikä sai aurinkosähkömarkkinan maailmalla niin kuin ison nousun. No sehän oli se, että tuli tämä niin kuin buy as a service -malli. Eli joku tuli sanomaan, että hei, sä voit ostaa aurinkosähköä, mutta sinne ei tarvitse itse tehdä sitä niin kuin investointia. Ja sehän niin kuin se markkina sai niin kuin ison nousun. Eli siis en mä nyt sano, että tämä nyt sitten räjäyttäisi pankkia täällä, mutta onhan se niin kuin ihan niin kuin jättävät markkinavääristymät sen ARA-tuen kohdalta, että se kohtelee niin kuin toimijoita, tai siis se ei niin kuin salli semmoisen palvelu niin kuin markkinatoimijan tulevista markkinoista. Joo, ihan tavallaan linjoille samat, niin kuin, samat dilemmat on huomattu tuossa, erityisesti kun vielä muutama vuosi sitten meillä oli vähän käsikädessä sekä tällä niin lisätty mallilla myydyt hankkeet, että se kertoi investointina ja vastaanotto ei oikeastaan saatu siihen, että minkä takia se ARA-tuki ei ole mahdollinen silloin, kun se menee leasingyhtiölle. Se homma vaihto varsinaisesti palveluna ei myyty. Se on niin kuin yksi korottava ongelma, mutta kyllähän siis sekä ARA-tuessa että Business Finlandin sitten kaupallisille kiinteistölle, muille kuin asuinkiinteistölle koordinoimassa energiaa tuessa, niin molemmissa on siis toki sellainen niin kuin pieni valuvika, että siinä on todella onnistuneesti huolehdittu siitä, että kaukolämmöstä luopumiseen ei nyt ainakaan saa tukea. No ARA-tuessahan se mekanismi menee siis siten, että jos sulla on kaukolämpökiinteistöksi rakennettu kiinteistö, johon ei tehdä muita energiatehokkuustoimia kuin se, että se konvertoidaan kaukolämmöstä maalämpöön, niin se neluku paranema ei ole riittävä siihen, että se olisi ARA-tukikelpoinen. Sitten jos sulla on 20 vuotta vanhempi kiinteistö, joka on alun perin rakennettu öljykiinteistöksi, joka on sitten konvertoitu kaukolämmöksi sitten maalämpöön, niin sittenhän se on totta kai energiatukikelpoinen sen jälkeen. Se on ihan niin kuin selvä juttu. Ja siihen taakse sitten liittyy taas siis se, että siinä EU-luvun laskemisessa on tällainen niin kuin, meillä se sanoo vääristymä, mutta sanotaan niin, että se on ainakin irrotettu niitä energiamuotojen hiilijalanjäljestä niin tehokkaasti kuin ikinä voidaan irrottaa. Ja Business Finlandin tuissa taas on niin, että silloin jos tekee maalämpöä irtaantuakseen kaukolämmöstä tai vähentääkseen kaukolämmön käyttöön, niin se ei ole energiatukikelpoinen, ja jos sillä taas irtaannutaan jostain muista energiamuodosta, niin sitten se on. Ja näitä on kyllä ollut pakko näiden keskustelujen käyminen analyyttisesti asiakkaiden kanssa välillä ollut vaikeaa, että miksi näin on. Et kyllähän meillä tuossa on, siinä on varmaan tiettyä protektionistisia taustoja, miksi ne mallit on päätynyt tuollaisiksi, kun ne on päätynyt. Noiden osalta niin toivoisin, että me voitaisiin luoda siihen hiilijalanjälkilaskentaan siinä, kun me yritetään ohjata tukia ja me yritetään ohjata mitä tahansa helpotuksia siihen niin rahoittamiseen ja investointiin. Ja ehkä tämän niin kaiken ohella niin sit me jäädään tästä niin positiivisen taksonomian vyöryn alle. Mutta kukaan ei Suomessa vielä tiedä, mitä se tarkoittaa ja minkälaisia hankkeita tuetaan ja mitä ei, ja on EU-tason targetit ja totta kai kansallinen implementointi, ja sitten täällä on otettu se sama hiihtyisellinen ongelmallinen E-lupu siihen se kansallinen implementoinnin näkökulmassa, ja ainakin kukaan meidän asiakkaista ei siis oikeasti tiedä, mitä se taksonomia tulee heille tarkoittaa. Kristian oli tässä vaiheessa. Joo, semmoinen kommenttina puolustaaksemme lainsäätäjiä, että ei korvat liikaa punota, niin haluaa päästä uudestaan. On hyvin vaikea tehdä niin kuin sellaisia tukimalleja, että se on niin kuin täydellinen ja se pelaa kaikille. Ja sitten jos ajatellaan kuitenkin sitä, että muistellaan vähän, mitä kävi niin kuin tuulivoimatuen kanssa. Mentiin siinäkin vähän ylitteen, mutta saavutettiin se lopputulos, että paljon rakennettiin. Ja nyt tässä kuitenkin on käynyt kuitenkin samalla tavalla, että heti alusta saakka niin tämä lähti niin kuin vauhdittamaan sitä
hajautetun energian ratkaisujen myyntiä, ja jos ajatellaan, että tavoitteena oli lisätä sitä kaupan määrää, niin se on kyllä saavutettu, että se johti aika nopeasti siihen, että markkinoilla kapasiteetti loppuu ja näin ollen, niin sittenhän me taas ehkä ollaan päästy siihen tilanteeseen, että markkinaan tulee lisää toimijoita, kun on kysyntää, niin sitten tulee tarjoajia, joilla sitten on ammattitaitoa ja vastaa siihen kysyntään, että se oli ehkä siinä mielessä kyllä ajatellen nykytilanteesta, me tietyllä tavalla otettiin vähän niin kuin varas lähtö. Ja se johtaa sitten siihen, että monessa kohtaa kuitenkin ollaan sitten jo ihan hyvässä vauhdissa. Tari. Niin mä haluaisin tuohon lisätä sen, että jos tässä olisi joku ulkopuolinen kuuntelemassa tätä meidän keskustelua tässä, niin siis sanotaan joku ei-suomalainen, niin varmaan ehkä voisi särähtää korvaa, että me ollaan hirveästi puhuttu tuista ja niin kuin valtion raha ja näin poispäin. Et ehkä mä oon niin kuin liian markkinaehtoinen siis jotenkin siihen, että mulle se aina niin kuin tekee niin kuin vähän semmoisen fiiliksen, että hei, että valtion rahallahan me ei niin kuin tätä hommaa tehdä. Et ainoa se, mikä pitäisi niin kuin varmistaa, on se, että luodaan semmoinen markkina, että se luo vipuvaikutuksen tähän kenttään niin, että tähän alkaa tulla niin kuin yksityistä rahaa. Eli vähän niin kuin tähän niin kuin ARA-keskusteluun muuhun, että jos me nyt todetaan, että nykyinen malli tekee esimerkiksi sen, että sä et niin kuin palvelumallilla niin kuin yrityksenä voi tulla siihen markkinaan, niin silloin se tarkoittaa, että semmoista markkinaa ei synny, mikä tarkoittaa sitä, että sitten sitä niin kuin instikkarahaa ja tavallaan sitä niin kuin yksityistä rahaa ei siihen markkinaan tule. Ja se johtuu niin kuin vaan ja ainoastaan siitä paljon, niin sehän on niin kuin se ongelma, eikä se, että onko siellä joku. Että sehän niin kuin estää sen niin kuin, jos me puhutaan se, että miten me päästäisiin siitä, että me tuetaan markkinaa, että sen tuenhan voi tehdä niin kuin monin eri tavoin. Niin kuin, tai sitten voi tehdä, niin kuin, tosiaan kun mä olin sen pari vuotta siellä Saksassa, mutta niin autoin niitä. Meillä oli niin kuin erinäköisiä tämmöisiä niin kuin uusia bisneksiä eri maissa ja olin paljon sen meidän pienen Hollannin tiimin kanssa tekemisissä. Ja se oli myös laitettu pystyyn niin kuin siinä, että Hollanti teki jo, olisikin siitä nyt varmaan jo 3 vuotta. Että ne teki sellaisen päätöksen, että mikä tahansa uusi kiinteistö, mikä Hollantiin rakennetaan, sen lämmityksen pitää perustua ei-fossiilisiin. No sehän nyt tietysti niin kuin teki niin kuin siinä niin kuin hetkessä sen markkinan, että tavallaan, että ja sitten siellä on niinku tehty niinku erinäköisiä, siis niinku, joka tulee enemmän niinku verohelpotusten kautta. Ja ne verohelpotukset kanavoidaan sitten sit niinku uusiutuvan energian tai energiatehokkuusrahastoja, jotka kuitenkin katsotaan yksityisenä pääoman, mikä on sitten tehnyt sen, että sieltä löytyy vain niinku kuinka paljon siis erinäköisiä energiatehokkuusrahastoja. Sen takia, että se on niinku, sitä ei ole konstruoitu tukimuotoa, vaan se on niinku tehty toiseen näköiseen sapluunaan. Eli se on niin kuin, että jos niin kuin tässä saa heittää niin kuin ideoita sinne eduskuntaan päin, niin se, että pitäisi mun mielestä aina varmistaa se, että se mitä tehdään, ja se on toki hyvä, että markkina on lähtenyt hyvin käyntiin, mutta se, että jos me tehdään jotain semmoista, mikä estää niin kuin sen, että syntyy markkinaehtoisia toimijoita, jotka tuo niin kuin sen pääoman mukanaan, ja sitten on menty pahasti suoraan. Ja se on niinku se tilanne, mikä mun näkökulmasta tällä hetkellä on. Että nyt se ei niinku edesauta sitä, että sinne nyt sitten tulisi niitä yksityisiä rahoitustoimia esimerkiksi tuohon kenttään. Joo, kiinnostavaa. Tai hyvä kuulla ensinnäkin. Aina ilo kuulla, kun joku sanoo, että ei tule pyytämään lisää tukia. Se on lepposaa. Ja sitten tällaisena, niin kuin, jos ottaa tämmöinen kirtuvateroon, niin meidän julkisen talouden tarkastelu on siitä mukavaa, että on verohelpotukset, että ei me koske kehyksiä, mutta tuet koskee, niin on aina helpompi saada läpi, että sinänsä joskus se johtaa hieman erikoisiin asioihin, mutta periaatteessa näin. Mä olin kysymässä seuraavaksi, että jos mä kuitenkin laittaisin 100 miljoonaa euroa verorahaa tai jonkun summan tähän, niin mihin te laittaisitte sen, mutta kuulostaa siltä, että näin ei missään tapauksessa tehdä, tai onko joku eri mieltä? Joo, kyllä mun mielestäni tämä ajatus siitä, että tästä vivuttamisesta, mitä tässäkin puhuttiin, on hyvä. Ja nämä erityyppiset niin kuin ne takausmahdollisuudet, että jos vaikka voitaisiin taata sitä yksityistä rahoittajaa, että jos tapahtuu sitten jotakin erikoista, niin sitten tämmöinen voisi tulla. Niin siinä voisi pystyä se 100 miljoonaa vivuttaa niin kuin takausjärjestelmään äkkiä niin kuin vaikka miljardia. Mä uskon, että rahaa kyllä niin kuin löytyy. Se ei ole se ongelma, vaan se, että miten se niin kuin hoidetaan ja miten hoidetaan sitten se, kun uusiutuvan energian hankkeet tuppaa olemaan. Niin kuin, no nyt onneksi tilanne on niin kuin muuttunut. Tämä onneksi oli ehkä vähän väärä sana, mutta valitettavasti muuttunut. Mutta tämä on muuttunut sellaiseksi, että niille investoinneillekin alkaa olla jo niin kuin ihan hyvä tuotto. Aiemmin oli pitkät investoinnit ja matalat tuotot. Niin, mutta tuo kun menisi eteenpäin ja vivutuksella, niin olisi hyvä. Joo, tosi hyvä, Kristian. Tosi hyvä. Kyllä sitä niin
markkinoiden varmuuden tai jotenkin illuusio siitä varmuudesta, että olisi luotu jollain muilla järjestelmällä, että uskallan tehdä. Koska sitähän se on, kun ei voi ollenkaan tietää sinne eteenpäin. Ja kyllä, että niitä tukia ja niitä verohelpotuksia ja niitä muita, niin koska niitä, siis mun mielestä valtion pitää, se on se ainoa, joka tekee. Ja kaikki meillä on jollain tavalla osittain reguloitua. Ja joko meillä on monopoli, tai sitten meillä on alueellinen monopoli, tai meillä on joku tukimuoto, että on se sitten maatalous tai energia, tai meidän, siis kaikki, mitä meillä ei ole osittain valtion ja just sen verotason määräämällä, vaikka alvia laskemalla, tai niin kaikkihan meillä on jollain tavalla reguloitua ja sen tuen piirissä. Että ei ymmärrä markkinaehtoisesti mennä just niin, että ei synny joku, että jotain malleja ei mahdollista. Mutta voisi se niinku myöntää, että koko meidän elämä on tuettua, niin sitten, että nämäkin ratkaisut, niin tuetaan just niitä, että on se joku sidottu mittari. Mm. On se vaikka se hiilijalanjälki tai hiilikädenjälki tai joku taso, ja siihen lukitysti voisi luottaa, ja siihen se takausjärjestelmä tietää, että tämä pysyy X vuotta, ja jollain tavalla, ja jos tapahtuu hirveä pudotus, niin joku vähän jeesaa siinä, että saadaan niitä varmuustekijöitä investoinnin tekemiseen. Tarkka. Minulla oli tuohon, sinulla oli tämmöinen konkreettinen kysymys, että mihin laittaa 100 miljoonaa. Mulla oli siihen semmoinen, että siis tavallaan vähän kuin tätä samaa mitä tässä jo keskusteltiin, mutta että se, että otan tähän niin kuin semmoisen niin kuin vertailun, että jos katsoo sitä, että siis että niin kuin moni varmaan tuntee, Suomessa on FinFundi, mutta Norjassa on Nordfundi. No sitten kun katsotaan, että tälleen tämä nyt ehkä suoraan niin kuin sidottu siis tähän niin kuin energia- ja ilmastojuttuun, mutta toki he tekee näin. Mutta siis tavallaan se, että ei ole mitään FinFund-kritiikkiä sinänsä, mutta tavallaan niin kuin, meillä on niin kuin keskitty siihen, että me rahoitetaan niin kuin suoraan. On pienet tiimit, vähän niin kuin se sama juttu, että on pienet tiimit, keskitytään, rahoitetaan suoraan yksittäisiä hankkeita. Mä itse näen, että valtion ei pitäisi, tai valtiollisella rahalla ei näin pitäisi toimia. Mä jos katsoa, mitä Nordfund on tehnyt. No Nordfund on tehnyt silleen, että ne ei lähde suoriin yksittäisiin hankkeisiin, vaan ne lähtee siihen, että ne katsoo, että syntyy yksityinen toimija, johon ne lähtee vähän tämmöisenä siidinä, mukaan vähän mikä on joku tesinkin idea, siis, että lähdetään niin kuin tämmöisenä niin kuin rahastotoimijana. Että ei tehdä, että jos meillä on pieni porukka ja se on valtion rahaa, niin ei mennä niin kuin aina sotkemaan sitä markkinaa sillä, että kilpaillaan niistä suorista hankkeista. Niin kuin tuolla sanoen vähän niin kuin ilmastorahasta, niin kuin on niin kuin vähän kuin pääomasijoittaja suorissa hankkeissa. Mä näen, että siinä ei ole niitä järkeä, toki siellä on tehty hyviä juttuja. Mutta tavallaan se, että pitäisi niin kuin lähteä siihen, että miten me saadaan niin kuin aikaiseksi uusia toimijoita, jotka tekee sitten 100 hankkeesta ja tuo siihen kylkeen sitten sen, jos me laitetaan tähän 10 miljoonaa, se on suurin 100 miljoonaa, niin sanotaan siihen, että halutaan, että syntyy vaikka 10 toimijaa erinäköistä, niin kuin, jotka niin kuin, että me laitetaan tähän 10 miljoonaa, juoskaa itse se 40 miljoonaa kasaan ja katsotaan, mitä tapahtuu. Sen sijaan, että me sanotaan, että no nyt me sijoitetaan 10 miljoonaa tuohon biovoimalaitokseen ja 10 miljoonaa niin kuin tuohon aurinkosähköpuistoon tai whatever. Siis niin kuin, että, mutta siis tavallaan se vipuvaikutus pitäisi aina niin kuin olla se, että ja esimerkiksi niin kuin, että Nordfund on yksi, mistä voi niin kuin katsoa, että miten siellä ollaan onnistuttu tekemään. Että ne ei ole tehnyt yksittäisiä, vaan on sanonut, että hei, että me halutaan tähän syntyviin iso toimija, joka tekee monia hankkeita. Että me ei niin kuin ole sitä mielestä. Että se on ehkä se semmoinen, mitä sanoit, toivoisin, että se olisi se kantava idea. Ja sillä saataisiin tosi paljon, niin kuin saataisiin, niin että sitten se 100 miljoonaa tuo mukanaan sitten sen niin kuin, tiedäks, sen lopun esimerkiksi 500-600 miljoonaa, ja sitten rupeaa tapahtumaan asioita. Niin, koska olen ihan samaa mieltä, että kuulostaa niin kuin, juuri näin, että pitäisi käyttää ilmastorahaston puolesta sen verran, että se tietysti ajatus siinä on, että ikään kuin toimii siinä kohtaa markkinaa. Että semmoinen on, että tavallaan heittää, että minkä tyyppisiä juttuja tehdään. Enkä mä sano, että he on tehnyt vääriä juttuja, mutta siis tavallaan, että se on, miten saadaan vipuvaikutus. Nimenomaan. Mä ajattelin, että meillä lähestyy tässä aika loppua. Haluatko joku yleisöstä kysyä tältä kvartetilta jotain? Mulla on täällä kyllä kaikenlaista kysyttävää, mutta onko vielä herännyt? Jos ei, No joo, mä voisin valtion edustajan kysyä tässä vaan sit oikeastaan ehkä sen, että kuitenkin puhuit tuossa taksonomian säännöstä, joka ei kukaan tajua mitään. En ehkä itsekään kaikkea tajua, vaikka on sitä koittanut tehdä tuolla ministeriön päässä jonkin verran. Mutta ehkä kysyisin sitä, että onko tullut vastaan sellaista vielä, että jotain
ESG-henkistä investointia ei olisi meinannut pystyä rahoittamaan sen takia, että teidän näkökulmasta yksityisen rahoittajan tulkinta ESG:stä on kummallinen tai typerä. Raati pohtii. Ei ainakaan meillä tullut vastaan, että johonkin muuhun sitten on ajatellut tuohon. Että... No, tämä on anekdoottisen esimerkki, mutta ehkä nyt jotain merkittävyyttä. Meillä on yksi ei Helsingissä oleva, mutta isossa kaupungissa oleva kiinteistö, jonka tosiasiallisesti omistaa saksalainen rahasto. Ja kun käytiin eri toimenpidevalikoimaa läpi, että lisätäänkö sähkökulutus lämpöpumpulla ja pienennetään kaukolämmön kulutusta, niin me ajauduttiin todella erikoisiin keskusteluihin sveitsiläisen ympäristökonsultin kanssa siitä, että miten Suomessa sähkön ja kaukolämmön kulutuksen aiheuttama hiilijalanjälki mitataan. Ja siinä missä me todettiin, että sähkö ostetaan sertifioidusti, niin se on nolla ja kaukolämpö on se, mitä paikallinen kaukolämpölaitos on ilmoittanut, niin he totesivat, että eikö sähkön hiilijalanjälki on kansallinen keskiarvo ja kaukolämpö. Selvitettiin itse, että tuossa on näköjään sillä kaukolämpöyhtiöllä kilometrin päässä sellainen biopolttoaineella toimiva laitos, jonka hiilijalanjälki on nolla. Itse asiassa tämän kyseisen kiinteistön kaukolämpö hiilijalanjälki on nolla, joka käänti kokonaan niin kuin sen teknisen ratkaisun, siis totaalisesti päälailleen. Meidän mielestä älyttömän hyvä ehdotus lämpöpumpusta, niin oli heidän mielestään siis typerintä, mitä Sveitsissä on ikinä kuultu. Et kyllä tämä niinku edelleen kuulostaa, että mä en ole insinööri, mutta minua on kovasti koetettu sellaisessa kasvattaa tässä viime vuosina, ja mä haluaisin, että me saataisiin siitä hiilijalanjäljestä esimerkiksi, että se sieltä löytyy. Mä haluaisin, että me saataisiin siitä CO2 per megawattitunti, niin sellainen mittari, josta me voitaisiin olla tieteellisin perustein riittävän yhtä mieltä, että se voisi ohjata näitä investointeja. Että kyllä meillä niin tällaisia kummallisuuksia tuossa tosimaailmassa sitten tulee vastaan. Mutta se investointi on nyt etenemässä. Me löydettiin hyvä middle ground ratkaisu siihen. Puolet ja puolet. Tämä kuulostaa kiinnostavaa. Täytyy sanoa tähän väliin, että tällaiset niin kuin liputukset, jos tulee vastaan, niin on hirveän arvokasta ehkä sekä viranhaltajalle että meikäläiselle. Jotenkin sitä itse kaipaiseksi selkeätä heuristiikkoa, että se olisi nimenomaista varmuutta. Että jos vähän energiatehokkuus hyvä, päästöjen energia hyvä ja niin kuin tämän tyyppistä. Että vähän välillä huolehditaan se, että tehdään niin kuin aika pitkiä rimsoja kaikenlaisia. Meillä alkaa tähän paneeliin olisi kyllä voinut varata selvästi enemmänkin aikaa. Täällä on vielä jatkokeskustelun aiheita, mutta ehkä totean tässä vaiheessa vedän yhteen, että erittäin hyviä pointteja, tosi arvokasta kuulla tavallaan siellä, te olette kukin omalla tasolla vähän niin kuin kädet savessa, että miltä se niin kuin siellä se maailma näyttää, ja otan tästä itse ainakin tämän tietoa, että niin kuin, siis ei esimerkiksi usein, mutta niin kuin markkinavääristymien estämisen, ja sitä kauttahan siinä on semmoinen asia, että jos jotain ei tapahdu, jotain jää tapahtumatta, niin se ei välttämättä niin kuin näy, siis silloin me ei mitata sitä asiaa, niin sen takia on niin kuin hyvä kuulla näin, että jos jotain markkinaa ei synny, niin sit sitä ei ole. Mutta haluatko joku todeta jotain kuolematonta vielä tähän loppuun, niin siirrytään kahvin ääreen? No mä käytän vielä ehkä sen puheenvuoron, että kyllä mä toivon tässä valtapitäville viisautta siinä, että se 100 miljoonaa euroa, niin tästä tuli älyttömän hyvin. Mulla ei ole 100 miljoonaa euroa. Sitten ei mitään. Tästä tuli mulla viisaammin hirveän paljon hyviä vastauksia siihen, miten se, niin kuin millä mekanismeilla työkalulla se kannattaa niin kuin tehdä ja poikia viikuttaa ja niin poispäin. Ehkä jos mä yritän vastata siihen, että kenelle, niin mä toivon niin kuin samaa viisautta kuin vaikeisiin tukiallokaatioihin. Mä toivon, että kun lapsiperheitä niin kuin yritetään sähköhinnan ajamassa inflaatiossa helpottaa, niin että esimerkiksi meidän nelihenkinen lapsiperhe, joka asuu kerrostalon kolmessa kalliossa, niin ehkä meitä ei tarvitsisi nyt ihan hirveästi tukea lisälapsillisillä, mutta jotain muita kyllä. Ja tässä vähän niin kuin sama juttu, että on niin kuin, tämä on hirveän polarisoitunut tai jakautunut markkina jopa pelkästään yksittäisen taloyhtiön näkökulmasta. En mä tiedä, tarviiko sitä helsinkiläistä taloyhtiöä, jolla ei ole jäätävät velat ihan hirveästi tukea, koska kyllä ne sen maalämpöinvestoinnin tunnusluvut niin kuin näillä kaukolämmökehityksillä on ihan hyvät. Enkä mä tiedä, tarviiko sitä institutionaalista sijoittajaa tässä nyt ihan hirveästi tukea. Mutta sitten on hirveän paljon muun kaltaisia, niin kuin jos puhuin kiinteistönomista ja teollisia toimijoita ja muilla, joilla vaan se niin kuin raami ei oikein meinaa taipua siihen, se pitäisi vaan se kohdistus saada. Joo. Siihen osumaan. Ja itse asiassa mä voisin tuohon niin ihan lyhyesti kompata, että tosiaan toinen markkina, mistä niin Vattenfall aikana niin kuin olisi paljon projekteissa mukana, oli UK. Tuossa niin kuin tosi iso teema jo silloin oli energiaköyhyys. Siis me tehtiin niin kuin kaupungeille tämmöisiä vähän niin kuin koko kaupungin kattavia hankkeita ja siihen sitten ratkaisuja ja rahoitusta ja tällä. Mutta tavallaan se oli niin kuin mulle ehkä niin kuin silloin niin kuin täysin uusi teema, ja tietysti Suomessa niin kuin se, että se energiaköyhyys ei ole niin
teema. Mutta väitän, että niin kuin, tämä on niin kuin ehkä yksi asia, että mun mielestä toi oli erittäin hyvä pointti, että tavallaan ehkä siitä voi olla vähän kuntosäännöt, että mitä me tehdään tästä, että oikeasti, että onhan se niin kuin, on oikeasti, niin kuin, että eihän se, kysehän ei ole vaan niin sanotusti tästä talvesta, että siis nyt mitään, tietämättä nyt yhtään, miten tässä niin kuin Ukrainan tilanteessa niin kuin pelimerkit menee, mutta että se, että vaikka meillä nyt niin kuin olisi Saksassa maakaasua, että päästään niin kuin tästä talvesta, niin sehän tekee vain ensi talvesta niin kuin aina vaan haastavaa. Sitten on varasto tyhjä, mitä sitten tehdään. Eli aika pitkässä kriisissähän tässä varmaan niin kuin ollaan, niin toi energiaköyhyys ja mitä siihen, että pitäisikö se fokus niin kuin alkaa menee jo sitten jotenkin muu, että kyllähän näistä hankkeista on tullut kohtuullisen niin kuin kannattaviakin aika monelle taloyhtiölle. Että ja mä toivon siis, että yksikään meidän asiakas ei ole nyt linjoilla. Olen juuri sanonut, että heillä pitäisi tukea. Mutta tämä on varmasti niin tylpät instrumentit toimivat tiettyyppisissä asti ja varmaan koneellisempiäkin löytyy. Totean vaan sen, että varmaan menemme politiikassa koko ajan siihen suuntaan, jos pitäisi seuraavaksi kysyä, että mistä 10 miljoonaa tästä pois. Palataan siihen, ei 100 miljoonaa, leikataan. Palataan siihen jossain toisessa pöydässä. Nyt mennään kahville, mutta kiitos todella paljon Jonni, Tarja, Kristian ja Veikka, niin jatketaan tästä. Kiitoksia. Kiitos.